No terva perse niinku Tumme sanois, koska mä oon taas kattonut Tumme-videoita ihan hirveästi ja mä oon facepalmannut itteni melkein kuolioon ja mä oon miettinyt niinku, että miten ihminen voi olla noin vitun vajaa älynen, mutta tervetuloa uuden motherfucking videon pariin taas ja tänään me vähän puhutaan huomiohuoraamisesta ja jos ei joku tiedä mitä huomiohuoraaminen on, niin sä oot elänyt elämässä jossain helvetin tynnyrissä tai jotain muuta vastaavaa tai sitten sä asut Espoon West Endissä tai jotain muuta. Ja ei siinä mitään, mä katon sua ihan vitusti ylöspäin, koska sä oot vittu täydellinen ihminen verrattuna meihin kaikkiin tämän kanavan tilaajiin, eli vitun losereihin. Ja joo, eiköhän me hypätä itse videon pariin. Ja mä opin niinku videoneuvoksen videosta, että sano siinä alussa, että tilatkaa tää kanava, niin nyt kaikki te elämään kyllästyneet rotat. Tilatkaa tää kanava ja tykätkää ja kommentoikaa ja jakakaa ja kertokaa teidän ala-asteen opettajalle tästä kanavasta ja muuta vastaavaa. Tehkää se nyt heti tässä vaiheessa ja lähdetään itse videon aiheen pariin. Eli motherfucking huoraaminen ja jos ette tiedä mitä huomiohuoraaminen on, niin se on hyvin yksinkertaista tällaista niin kuin, että kerätään ihan vitun turhilla asioilla huomiota ja no niin. Mua vituttaa joka kerta, kun vittu. Siis oikeesti mä oon niin vitun rotta, että mä äänitän näitä vitun videoita jossain vittu autossa keskellä vittu saatana kylää. Ja vittu tässä menee ihmisiä, niin mua rupee kuumottaa ihan vitusti, koska mä haluun olla julkis vasta siitä, kun mä oon niinku vittu 1 000 000 tilaaja tai jotain muuta vastaavaa. En mä niinku kehtaa tälleen niinku vittu puhuu, saatana. Tää on ihan vitun noloa. Siis oikeesti vittu mä kadehdin kaikkiin vlogaajia, jotka pystyy ottaa sen vitun kameran esiin. Ja sit ne näyttää ihan vitun tyhmältä, kun ne kävelee se kamera ees ja puhuu sille. Vittu, hommatkaa muija tai jotain muuta vastaavaa ja puhukaa niille vittu. Mut joo, huomiohuoraaminen, siis se on tällaista, että tehdään asioista, mitkä ei ole ongelmia, niin tehdään niistä ongelmia ja kerätään niistä vitun aiheista kaikki mahdollinen huomio. Ja hyvin yksinkertaisesti tätä esiintyy erittäin paljon yläasteelaisilla ja varsinkin tytöillä, eli naispuoleisilla henkilöillä. Ja no niin, se on yleensä sitä, että hypätään tai ollaan hyppäämässä johonkin junaalle tai jotain muuta vastaavaa. Ja siis jos te haluatte niinku saada maailman parhaat naurut, jos joku lähtee niinku hyppäämään junan alle tai jotain muuta vastaavaa, niin antakaa sen mennä, älkää lähtekö sen perään. Sitten venaatte semmoseen tunnin avaatte ja rallaa, se kävelee sieltä takas sinne mestaan, missä te nyt ikinä oottekaan. Ja sä saat elämän parhaat naurut, kun sä toteet sille jotain tyylisesti, että oliks VR myöhässä vai mikä homma, niin se kyseinen huomiohuora flippaa siitä, koska sä et oo antanut sille sitä huomiota. Ja niinku ehkä pituttavin asia tässä huomiohuoraamisessa on niinku, mikä esiintyy varsin hyvin täällä sosiaalisessa mediassa, eli masennuksen motherfucking feikkaaminen. Ja se on ihan vitun ärsyttävää, kun ihmiset niinku puhuu siitä, että niinku vois tappaa itsensä tai jotain muuta vastaavaa. Siis mitä vittua? Siis vittu menkää hoitoon vitun psykopaatit. Siis toi on ihan suoraan sanottuna sairasta ja mä en oikein ymmärrä, että niinku mikä vittu siinä on, että ihmisten pitää niinku hakea huomiota, että onko siinä joku semmonen, että niinku isä ei rakastanut tai joku syvempi tarina niinku taustalla, vai mikä vittu siinä nyt oikein mättää? Vai onko siinä nämä hanskat kun luistaa tai tyylisesti jotain muuta vastaavaa? Ja siis voi vittu! Siis ette vittu ikinä arvaakaan, kuinka paljon mua on vituttanut nyt viime päivinä, kun yksi niinku mun frendi on aloittanut tekemään tätä vitun huomiohuoraamista. No se nyt on tehnyt aika vitun pitkään, mutta nyt se jokainen story on niinku semmonen, tai my story on semmonen Snapissa, että joo, että voisin tappaa itteni ja jotain muuta vastaavaa. Ja mä oon niinku tullut siihen lopputulokseen, että meidän yhteiskunta on niinku, se on yksinkertaisesti vaan tuhoon tuomittu ja me niinku joudutaan tappaa itsemme tämän kyseisen videon jälkeen, koska me ollaan kuultu huomiohuorista sen verran paljon asiaa. Ja eihän siinä. Tää video oli tässä. Toivottavasti sä tykkäsit tästä motherfucking videosta ja tilasit tän motherfucking kanavan. Jos sä oot yhtä rotta jätkä kuin minä ja katot Pavlovin rottien videoita, niin heitä tääkin kanava tilaukseen. Ja joo, mä nähdään ensi videon parissa. Se on siihen asti. Peace.